kaikki tällä hetkellä, jotka on linjoille päässeet. Meillä on tosiaan tarkoitus tänään pitää tämmöinen tunnin mittainen lyhyt sidosryhmätilaisuus Katja-asetuksen tehtävistä teknisistä muutoksista. Ja tosiaan tunnin aikana päästään semmoisiin vaiheisiin, että Rosa Degerman meiltä erityisasiantuntija ympäristöministeriöstä esittelee näitä muutoksia, mitä tähän Katja-asetukseen oltaisiin tällä aikataululla nyt tekemässä tällä päivityskierroksella. Osa teistä on hyvinkin tutustunut tähän asetukseen ja jopa käyttänyt tosiaan tämän asetuksen liitteenä olevia määrityksiä työssään, ja tiedän, että teiltä löytyy paljon osaamista ja tietoa myöskin tämän kommentointiin. Kiva, että olette täällä mukana. Sitten nauhoitus katkaistaan tuossa 13.40 tai siinä vaiheessa, kun Rosa on tosiaan tuon esittelyn pitänyt, niin pidetään keskustelua ja kysymyksiä osuus sitten hyvinkin vapaamuotoisena, että voitte nostaa kättä ylös. Tai sitten voidaan ottaa tuolta chatista myöskin niitä kommentteja, jos ei halua ääneen sanoa. Ja tosiaan muistuttelen tässä vaiheessa, että pidetään mikrofonit ja kamerat kiinni tämän meidän esittelyn ajan. Ja sitten keskustelupalstalle voi laittaa niitä kysymyksiä ja kommentteja, joita nostetaan sitten myöhemmin. Ja on mahdollisuus myöskin sitten esittää ihan niitä kysymyksiä käyttämällä kameraa ja mikkiä, ja minä jaan täältä noita puheenvuoroja. Ja nyt onkin hyvä tilaisuus, kun Rosa on tässä paikalla esittelemässä, niin pystyy myöskin kertomaan niistä muutoksista vähän tarkemmin ja mitkä ovat niihin johtaneet, ja saatte tosiaan antaa näihin kommentteja. Tämähän on vasta menossa tosiaan lausunnoille tämä Katja-asetus, niin siihen pääsee sitten myöskin lausumaan tämänkin tilaisuuden pohjalta. Tämä tilaisuus nauhoitetaan ja tämän tilaisuuden materiaalit julkaistaan sitten myöskin meidän verkkosivuilla, niin pääsee palaamaan tähän vaikka sitä lausuntopalautetta antaessaan. Mutta mä en vie pidempää tästä ohjelmasta aikaa, niin ole hyvä, Rosa. Sä voit aloittaa. Joo, kiitos. Mä laitan täältä oman esityksen jakoon. Näkyykö teille nyt esitystilassa? Tänne näkyy kyllä. Joo, no niin, hyvä. Eli tosiaan olen Rosa Degerman ympäristöministeriöstä ja olen ollut Katja-asetusta aikaisemmin jo valmistelemassa, mutta olin tuossa vuoden pois ja silloin oli täällä Satu Björklund, joka sitten niin kuin vei sen asetuksen maaliin, ja sehän tuli tuossa viime vuoden aikana voimaan, ja nyt sitten sitä ollaan päivittämässä, ja kyse on tämmöisestä niin kuin teknisestä päivityksestä, mitä siihen tässä vaiheessa ollaan tekemässä. Ja tässä mun esityksessä nyt mä ensin ajattelin, että mä kerron taustaa tähän, että mikä tämä Katja-asetus on, miksi se on annettu, ja sitten vähän siitä, että miten sitä on niin kuin tarkoitettu sovellettavan, ja sitten mennään niihin varsinaisiin ehdotettuihin muutoksiin, mitä nyt oltaisiin siihen tekemässä, josta pyydetään sitten niitä lausuntoja. Ja sitten lopuksi vielä kerrataan se lausunnon antamisen aikataulu ja sitten, että mistä voi saada lisätietoja näihin liittyen. Eli taustaa, miksi Katja-asetus on annettu ja mikä se on. Eli tosiaan tämähän voi olla osalle kuulijoista hyvinkin tuttua, mutta käydään nyt kuitenkin läpi. Eli tämä on osa tätä niin kuin kaavoituksen digitalisaatiota, tämmöistä laajempaa prosessia, jossa pyritään sitä rakennetun ympäristöön koskevaa tietoa digitalisoimaan. Ja siihen liittyy tämmöinen niin kuin toisaalta nämä lainsäädännön, että säädöspohja, että siellä on alueiden käyttölakiin tehty muutoksia, jotka tuli voimaan 2024 vuoden alusta, jossa edellytetään tätä tietomallimuotoista kaavoitusta. Ja sitten on myös tuo RYTI-laki, se ryhtilaki, joka niin kuin edellyttää sitten viemään ne alueiden käytön tiedot sinne valtakunnalliseen järjestelmään 2029 alkaen. Ja sitten tässä taustalla on tehty tätä rakennetun ympäristön yhteentoimivuustyötä vuodesta 2020 alkaen, ja siinä on laadittu näitä tietomalleja, muun muassa tämä kansallinen kaavatietomalli ja sitten näitä koodistoja, joita sitten hyödynnetään siellä. Sekä näitä niin kuin tietomalleja että koodistoja hyödynnetään siellä rakennetun ympäristön tietojärjestelmän pohjana. Ja tuo rakennetun ympäristön tietojärjestelmä, eli tuttavallisemmin Ryhti, niin sitähän se on jo otettu käyttöön ja sitä nyt niin kuin kehitetään vielä tämän vuoden aikana
ympäristökeskuksen johdolla ja sitten se on toiminnassa täysin. Ja sitten tässä on myös kumppanitestaus osana, jossa sitten niin kuin kehitetään yhdessä kuntien ja maakuntaliittojen kanssa näitä ohjelmistoja, joita hyödynnetään kaavan laatimisessa ja testataan samalla sitä niin kuin ryhtijärjestelmän toimivuutta. Ja sitten kun tämä niin kuin testaus etenee, niin sitten päästään siihen käytäntöön, eli niin kuin niitä kaavoja pystytään sitten laatimaan siinä tietomallin muodossa. Eli tämä on tämmöinen iso kokonaisuus, jossa on monta eri osa-aluetta, jotka etenee vähän niin kuin yhtäaikaisesti, mutta pikkasen eri tahtisesti, niin laajasta kokonaisuudesta kyse, ja Katja-asetus on nyt sitten pieni osa sitä. Ja tässä Katja-asetuksessa tosiaan määritellään nämä yhteentoimivuuden säännöt ja valtakunnallisesti sovellettavat kaavamääräyskoodistot, joilla ilmaistaan sitten koneluettavassa muodossa, että mihin se kaavamääräys liittyy. Ja tosiaan, niin kun, jotta voidaan toteuttaa tuota alueiden käyttölaissa olevaa vaatimusta siitä, että kaavat laaditaan valtakunnallisesti yhteentoimivassa tietomallin muodossa. Ja Katja-asetus on siis viralliselta nimeltään ympäristöministeriön asetus maakunta-, yleis- ja asemakaavojen kaavamääräystä ja kaavakohteiden esitystavasta. Koska tuo nimi on niin pitkä, niin me käytetään siitä tämmöistä lempinimeä Katja-asetus. Ja siinä tosiaan säädetään nämä niin kuin tekniset vähimmäisvaatimukset sille valtakunnallisesti yhteentoimivalle kaavakohteiden ja kaavamääräysten laatimiselle ja sitten sille vakiamuotoiselle esitystavalle. Ja se on tullut voimaan kesäkuussa 2024 ja siinä on 4 liitettä yhteensä ja niistä 1-3 liitteissä on nämä koodistot, eli siellä on ne kaavamääräyskoodit ja ne löytyy myös yhteentoimivuusalustalta, eli tuolta koodistot.suomi.fi osoitteesta. Ja sitten tuossa liitteessä 4 taas on tämä vakiomuotoinen esitystapa, eli se on se tuo liite 4, joka ikään kuin korvaa sitten sen voimassa olevan merkintäasetuksen tai voimassa olleen. Ei ole enää voimassa muuta kuin siirtymäsäännöksen osalta, eli vielä vuoden 2028 loppuun mennessä voidaan vielä soveltaa sitä merkintäasetusta, joka, jos se kaava laaditaan sillä tavalla perinteisesti, eli ei tietomallin muodossa, niin silloin voidaan soveltaa vielä merkintäasetusta. Ja sitten vielä tätä taustattavaa osiota tässä, että käydään vähän läpi sitä, että mikä se on ylipäätään se tietomallin muotoinen kaavamääräys ja mihin niitä koodeja käytetään, mitkä on niissä liitteissä 1-3 ja mikä on niiden välinen suhde ja sitten miten sitä käytännössä sovelletaan. Eli tämä tietomallimuotoinen kaavamääräys, niin se on pikkasen eri asia kuin se, kun siellä alueiden käyttölaissa puhutaan kaavamääräyksestä tai kun me yleiskielessä ehkä puhutaan kaavamääräyksestä, niin tämä tietomallimuotoinen kaavamääräys on siellä kansallisessa kaavatietommallissa niin kuin pilkottu tällaisiin tietokomponentteihin, eli se on niin kuin moneen osaan palasteltu ja tuossa kuvassa näkyy toi käsitekaavio tästä niin kuin kaavatietommallista, eli että siinä on niin kuin, täällä näkyy ylhäällä, että kaava koostuu kaavakohteista ja kaavamääräyksistä ja sitten siitä niin kuin tämmöinen assosiaatiivinen suhde, eli niin kuin kaavatietomalli, että se ei ole sama kuin se kaava, vaan se kaavatietomalli on se, joka kuvaa sitä, että mitä tietoja siellä kaavassa on ja siellä kaavatietommallissa sitten on niin kuin rakenteisia osia, jotka koostuu näistä tämmöisistä tietoluokista ja attribuuteista ja niiden välisistä suhteista. Ja kun me puhutaan siellä kaavatietommallissa siitä kaavamääräysluokasta, niin se ei tosiaan ole sama asia kuin se lain tarkoittama käsite kaavamääräys, vaan se on semmoinen tietopalikka siellä, joka kertoo, että mitä tietoja sille pitää antaa
antaa siellä tietomallimuotoisessa kaavassa. Että yksi niistä tiedoista on muun muassa kaavamääräyskoodi, joka sitten on sellainen, joka luokittelee sitä ja kertoo koneluettavassa muodossa, että mistä siinä kaavamääräyksessä on kyse. Ja sitten tuo kaavamääräyskoodi, niin se on tämmöinen niin kuin yleiskäsite kaikille näille CATIA-asetuksen liitteiden koodeille, eli kaavamääräyslajikoodeille ja kaavamääräyksen lisätiedon lajikoodeille, että ne on molemmat niin kuin ihan yhtä lailla niitä kaavamääräyskoodeja, mitä käytetään. Ja miten niitä sitten käytetään, niin kaavanlaatija tosiaan luo siellä ohjelmistossa, jota hän käyttää siihen kaavan laatimiseen tämmöisen kaavakohteen, johon hän sitten liittää kaavamääräyksen. Eli kaavakohteeseen pitää aina liittyä se kaavamääräys, jotta siitä tulee varsinainen kaavakohde. Ja se luo sen kaavamääräyksen määrittelemällä tämmöisen kaavamääräysryhmän, jolle hän antaa otsikon, joka kertoo, että mistä siinä kaavamääräyksessä on kyse. Ja kaavamääräysryhmään täytyy aina sisältyä yksi tämmöinen kaavamääräyksen tietoluokka tai tämmöinen niin kuin yksi kaavamääräys siellä, jolle annetaan se koodiarvo, joka ilmaisee, että mikä on se niin kuin peruste sille kaavamääräyksen antamiselle. Ja sitä voidaan sitten täydentää näillä kaavamääräyksen lisätiedoilla. Että esimerkiksi tässä tämmöinen aluemainen kohde, niin sinne voidaan antaa lisätieto, että se on pääkäyttötarkoitus, jolloin sitten tiedetään, että kyseessä on siis aluevaraus. Ja tässä kun on kyse muinaismuistoalueesta, niin se on aluevaraus, joka osoittaa, että siinä on muinaismuistoalue. Ja tämä on sitten se kokonaisuus, joka on se kaavamääräys, joka siihen kohteeseen liittyy. Että jos me otetaan sieltä pelkästään se yksi koodi, niin se ei vielä itsessään kerro niin kuin sitä koko kaavamääräystä, vaan me tarvitaan se kokonaisuus siihen. Ja tässä on nyt tämä liite 4 ja sitten tämä merkintäasetus, joka on tällä liitteellä 4 kumottu. Niin täällä on sitten ikään kuin vastaavasti, kun täällä merkintäasetuksessa on ollut nämä merkinnät, niin täällä on esitetty nämä kaavakohteiden ja määräysten esitystapa. Ja sitten on tuo kaavamääräyksen otsikko, joka sitten vastaa sitä merkinnän selitettä. Ja sitten tavallaan uutta on se, että siellä on asetuksessa nyt määritelty nuo koodit, mitä käyttäen sitten muodostetaan niitä ryhmiä. Eli siellä on ne kaavamääräyslajikoodit ja sitten lisätiedon lajikoodit. Ja sitten siellä löytyy myös sieltä liitteestä 4 nämä säännöt sille, että miten niitä tulisi käyttää. Ja sitten vähän näiden kaavamääräyskoodien välisestä suhteesta, eli ne on tosiaan kokonaisuus, eli niille ei voi asettaa semmoista niin kuin keskinäistä tärkeysjärjestystä, eli tavallaan se kaavamääräyslajikoodisto, joka on siinä liitteessä 1, joka on kaikista laajin, niin se ei niin kuin tarkoita sitä, että se olisi tärkein, vaan ne muodostuu niin kuin kokonaisuutena, että myös kun annetaan niitä lisätiedonlajikoodeja, niin sitten ne on hyvin merkityksellisiä sen suhteen, että miten tavallaan se luokitellaan se kaavamääräys, että tässä joissain tapauksissa ne on pakollisia. Esimerkiksi jos tehdään alueimainen kohde, niin sille täytyy aina antaa se lisätieto, että onko siinä kyse pääkäyttötarkoituksesta vai osa-alueesta. Että jos se on annettu se lisätieto pääkäyttötarkoitus, niin silloin se on aluevaraus, ja jos taas sitten on osa-alue, niin silloin se voi olla tämmöinen alueen osa kehittämisvyöhyke tai sitten joku muu tällainen erityisominaisuutta kuvaava määräys. Ja se on hyvin niin kuin olennaista tietoa sille koneelle, että se osaa lukea sitä kaavatietoa. Eli tässä nyt on esimerkiksi käytetty samaa kaavamääräyslajikoodia, mutta sille on annettukin lisätiedoksi osa-alue, jolloin siitä tulee tämmöinen alueen osa, jossa sitten on
muinaismuistolailla rauhoitettu kiinteä muinaisjäännös. Mutta näitä ei kuitenkaan aina anneta sitten näitä lisätietoja, että täällä on tosiaan sitten pistemäiset kohteet ja viivamaiset kohteet, joille niitä ei anneta, vaan se jätetään sitten vaan niin kuin tyhjäksi, ei anneta sitä arvoa. Ja niihinkin liittyen on ne säännöt kuvattu siellä asetuksen liitteessä 4. Ja käytännössä sitten niin kuin, jotta pystytään tätä tietomallimuodosta aineistoa tuottamaan, niin pitää olla se ohjelmisto, eli pitää olla ne semmoiset oikeanlaiset työkalut siihen sen tuottamiseen, ja niitä on kehitetty tuossa meidän rahoittamassa kumppanitestauksessa. Ja siinä on niin kuin sekä sen ryhtijärjestelmän niin kuin testaamisen lisäksi on testattu myös sitä, että vähän niin kuin testattu tämän Katia-asetuksenkin toimivuutta, eli että pitää niin pystyä myös tuottamaan sitä kaava-aineistoa, joka noudattaa sitä Katia-asetusta. Eli sitten niin kuin käytännössä ehkä kaavoittajan ei niin hirveästi tarvi niin kuin tätä konepellin alla tapahtuvaa kaavamääräysten luokittelua sinällään niin kuin miettiä tai osata ulkoa niitä koodeja, vaan aika pitkälti varmaan ne ohjelmisto ja niissä olevat nämä niin kuin kaavamääräyskirjastot sitten se hoitaa ikään kuin sitä puolta siitä, mutta se pitää sitten olla sellainen ohjelmisto, joka sitten noudattaa näitä sääntöjä ja hyödyntää näitä voimassa olevia koodistoja. Ja nyt sitten vähän, että miksi tätä asetusta nyt sitten ollaan jo vuoden jälkeen muuttamassa ja millaisia muutoksia siihen ollaan tekemässä. Eli kuten jo aikaisemmin sanoin, niin tämä on tämmöinen laaja kokonaisuus, joka on tämmöinen niin kuin iteratiivinen prosessi, että siinä on monta osa-aluetta, joita kehitetään yhtä aikaa ja sitten kun joku osa menee eteenpäin, niin voi olla, että sitten huomataan, että toisessa osiossa tarvitaan vähän päivittämistä. Ja jotta sitä asetusta pystytään soveltamaan, niin sitten sitä pitää myös seurata ja päivittää, pitää niin kuin ajan tasalla, kun huomataan esimerkiksi ryhtijärjestelmän toteutuksessa jotain muutostarpeita tai sitten kun siellä testauksessa ilmenee, että tämä ei nyt oikein toimikaan, miten tämä oli alun perin ajateltu, niin sitten täytyy olla valmis muuttamaan sitä niin, että siitä saadaan semmoinen toimiva kokonaisuus. Ja nyt on sitten tunnistettu tämmöisiä muutamia virheitä ja puutteita, jotka edellyttää sitten sen asetuksen muuttamista. Että ne liittyy sekä noihin koodistoihin että sitten noihin esitystapoihin. Ja nämä on nyt tässä vaiheessa on hyvin tämmöisiä niin kuin teknisiä korjauksia, että ei mitään olla niin kuin räjäyttämässä sitä asetuksen logiikkaa tai tällaista, että niin kuin tällaisia kirjoitusvirheen korjauksia ja semmoisia puuttuvia koodeja lisätään sinne, jotta se olisi niin kuin selkeämpää sitten sen soveltaminen. Ja on myös tunnistettu tuossa, kun sitä on niin kuin lähdetty ottamaan käyttöön, niin on huomattu, että siellä on myös jotain sellaisia asioita, jotka sitten vaatii ehkä vähän niin kuin enemmän testausta ja niin kuin syvällisempää pohdintaa siitä, että mikä se ratkaisu tulisi olla, niin ne tullaan sitten päivittämään myöhemmin sinne asetukseen, että tämä vaatii vähän semmoista kärsivällisyyttä, että ei saada kaikkea kerralla tehtyä. Että jokainen muutos, mitä me siinä asetukseen tehdään, niin se kuitenkin vaatii aika tarkkaa harkintaa, että kannattaako se tehdä, ettei se sitten koko ajan ikään kuin muutu. Ja nyt sitten käyn läpi ne, mitä muutoksia sinne. Siellä on noin 40 muutosta taisi olla siihen niihin liitteisiin. Tässä on liitteeseen 1, niin siellä on tämmöiset koodit kuin rakennusala, jolle saa sijoittaa talousrakennuksen ja rakennusala, jolle saa sijoittaa saunan, niin nämä nyt niin kuin ikään kuin muutetaan muotoon talousrakennus ja sauna, jolloin sitten niitä pystytään vähän käyttämään eri tavalla, kuin että jos ne olisi pelkästään tämmöisiä rakennusaloja. Mutta kerron vielä tarkemmin siinä liitteen 4
osalta, että miten se siellä sitten vaikuttaa. Ja sitten lisäksi sinne lisätään uusi koodi, tämmöinen päiväkotikoodi, jota siellä ei aikaisemmin ollut. Ja sitten korjataan tuo kaupungin tai kunnan osa koodimuotoon kaupungin tai kunnan osa. Eli siinä on ollut kirjoitusvirhe, niin korjataan se niin, että se vastaa niitä muita koodeja, mitä siellä oli. Sitten liitteessä 3 tämä liite 3 on tämmöinen koodisto, jota käytetään sekä niin kuin, kaavalle annettavana tietona, mutta sitten myös niin kuin näissä määräyksissä, joissa määrätään siitä, että yleiskaavaa käytetään rakennusluvan tai siis rakentamisluvan perusteena. Ja korjataan sieltä se, nyt meillä on tullut lakimuutos, jossa rakentamislaki erotettiin omaksi laikseen sieltä maankäyttö- ja rakennuslaista, niin tuo MRL-pykäläviittaus on vanhentunut ja sitten myös tuo termi rakennuslupa muuttui sen lakimuutoksen myötä rakentamisluvaksi, niin korjataan tämmöinen, että hyvin tämmöinen niin kuin tekninen stilisointi sinne. Ja se tehdään ainoastaan siihen koodin nimeen, että tuossa liitteessä 3 se itse koodi on tuo numerokoodi, joka ei muutu. No sitten siellä liitteessä 4, niin missä suurin osa näistä muutoksista on, niin tehdään tällaista jäsentelyä ja otsikointia sinne korjauksia. Eli kun tämä asetuksen nimi on niin, että siellä on ensimmäisenä mainittu se maakuntakaava, niin katsottiin, että olisi loogista, että ne sitten maakuntakaavan määräykset olisi siellä ensimmäisenä ja sitten yleiskaava ja asemakaava sen jälkeen. Ja sitten myös nämä sanat kaavamääräys ja kaavakohde oli siinä asetuksen nimessä toisinpäin, niin käännetään nyt siinä asetuksessakin niin päin. Ja sitten otsikkoon vielä siellä oli käytetty linjauksia koskevat kaavamääräykset, niin sanotaan täsmällisemmin, että viivamaisia kohteita koskevat kaavamääräykset. Näillä nyt sinänsä ei ole semmoista käytännön vaikutusta. Mutta ehkä niin kuin jatkoa ajatellen sitten helpottaa, että jos tähän Katia-asetukseen viitataan, niin parempi nyt niin kuin alussa korjata tämä jäsentely näin, että siellä on maakuntakaavamääräykset ensin ja sitten tulee ne muut, koska jos halutaan niin kuin viitata tiettyihin sivuihin ja näin, niin tiedetään sitten, että mihin määräyksiin ollaan viittaamassa. Ja sitten siellä on ollut tällaisia kirjoitusvirheitä, että sinne on jäänyt MY, tuohon koodiin on jäänyt tuo valtainen sana, eli siinä on vaan tullut virhe, niin korjataan se, ja sitten on ollut väärä koodi tuolla kansainvälisesti merkittävää rakennettua kulttuuriympäristöä, niin siinä se kaavamääräyslajikoodi oli siellä voimassa olevassa asetuksessa nyt virheellisesti maisemallisesti arvokas alue, kun se pitäisi olla merkittävä rakennettu kulttuuriympäristö, niin se korjataan. Sitten siellä on näihin tämmöisiä osa-alueita kuvaavat määräykset, jossa on tämmöinen niin kuin rasterointi, niin niissä on käytetty näiden kirjainlyhenteiden taustalla tämmöisiä valkoisia laatikoita, jotta ne lyhenteet näkyisi sieltä paremmin, mutta se oli koettu vähän hankalaksi, että jos siellä sen laatikon alle jääkin joku vaikka pistemäinen kohde, niin se ei sieltä näy, niin muutetaan ne kirjainlyhenteet sillä tavalla, että niihin tehdään tuommoinen valkoinen hehku, joka nyt ei välttämättä tuossa näytöllä ihan hirveän hyvin näy, mutta siinä on semmoinen hehku, joka sitten, että se erottuu siitä rasteroinnista, niin se parantaa sitä kartan luettavuutta. Sitten siellä on maakuntakaavamääräyksissä, niin kun käytetään kaavamääräyslajia kehittämisvyöhyke, niin se oli otsikoitu kehittämisen kohdealue, joka vastaa sitä, mikä on tuolla merkintäasetuksessa ollut tämä termi, mutta sitten taas yleiskaavan määräyksissä oli käytetty sitä kehittämisvyöhykettä, niin päädyttiin siihen, että se on parempi, että ne termit yhtenäistetään ja käytetään sitä kehittämisvyöhykettä kaikilla kaavatasoilla. Ja sitten siellä oli
tuolle kulttuuriympäristön kehittämisen tai kehittämisvyöhykkeelle, niin siinä käytetty lyhenne oli siellä nyt voimassa olevassa asetuksessa tuo KY, joka on sama kuin se merkittävä kulttuuriympäristö, niin lisätään siihen perään A, jotta se erottuu, että siinä on kyse kehittämisvyöhykkeestä. Sitten siellä on yhdyskuntarakenteen laajenemissuuntaa koskeva määräys, niin siinä oli ikään kuin laitettu asetukseen tämmöinen vaatimus, että pitäisi aina olla myös sanallinen määräys, joka liittyisi siihen, mutta se siellä sitten taas niissä säännöissä, mitkä liittyy siihen, niin siellä sanottiin, että vaan siltä kun käytetään tuota koodia kehittämisvyöhyke, niin silloin täytyy antaa myös se sanallinen määräys, niin otetaan sitten pois tuo vaatimus siitä. Ja se ei tosiaan niin kuin tarkoita sitä, etteikö sitä sanallista määräystä voisi antaa ja kannattaisi antaa, mutta ei niin kuin pakoteta asetuksessa siihen kuitenkaan, koska tuo nuoli kuitenkin osoittaa sitten sitä laajenemissuuntaa, että se on sinällään visuaalisesti myös kuvaava. Sitten siellä oli liikenteen yhteystarve, joka oli siellä niin kuin esitetty näissä kehittämisperiaatteita koskevien määräysten listassa, niin siinä päädyttiin, että se siirretään sinne liikenteen linjauksia koskevien määräysten alle ja muutetaan se logiikka, että millä se on muodostettu, että se on liikennealue ja yhteystarve, jolloin se vastaa paremmin sitä niin kuin otsikointia ja se kuvaa paremmin kuin se, että se olisi tuommoinen yleinen kehittämisvyöhyke, jossa sitten vaadittaisiin myös sitä sanallista määräystä. Niin selkeytetään tuolta osin. Sitten oli sähkölinjoja koskevan määräyksen otsikko, niin lisätään siihen, että se on siis sähkölinja tai voimajohto, jolloin se sitten kuvaa paremmin sitä, että se on niin kuin myös voimajohto, että sähkölinja voi olla vähän, se on se mikä oli siellä merkintäasetuksessa se termi, mutta nykyään käytetään aika niin kuin laajasti tuota voimajohtoa, että se on ehkä kuvaavampi. Ja sitten myös lisätään sinne joelle tai muulle avouomalle tämmöinen oma esitystapa, eli vesialueelle, viivamaiselle vesialueelle esitystapa. Eli ei tarvitse mitään uutta koodia siihen, mutta selkeyden vuoksi, että jos halutaan osoittaa niitä viivamaisina kohteina näitä vesialueita, niin sille on sitten yhtenäinen esitystapa olemassa. Ja sitten siellä oli jäänyt puuttumaan ympäristöhäiriöalueista jos on ympäristö- tai maisemavaurion korjaustarve, semmoinen määräys, jolla sitä osoitetaan, niin sieltä oli jäänyt uupumaan lisätietona tuo kyseinen koodiarvo, joten se lisättiin sinne ja vastaavasti sitten myös terveyshaitan poistamistarvetta koskevalle määräykselle niin oli puuttunut tuo lisätieto, joka tarkentaa sitä ympäristöhäiriöaluetta. Ja lisäksi näillä oli tuo esitystapa oli noiden osa-alueiden osalta niin samanlainen, että se oli vain tuo häiriökatkoviiva, jolloin ei pysty sitten kartalta erottamaan, että mistä häiriöstä siinä on kyse, niin lisätään sitten näihin häiriön perään Y ja T, että pystyy erottamaan, että mikä siellä on se tarkempi määräys. Sitten oli tämmöisiä kulttuuriympäristöön liittyviä esitystavassa tämmöisiä korjaustarpeita, eli siellä oli yleiskaavan osa-alueissa, niin oli ikään kuin 2 kertaan esitetty nämä tietyt määräykset, eli nämä, joilla on kaavamääräys lajikoodina suojelualue, luonnonsuojelualue ja rakennussuojelualue, niin ne on esitetty sekä aluevarausten että sitten näiden osa-alueiden osalta, eli poistetaan ne sieltä osa-alueesta, eli ne löytyy sieltä sitten aluevarauksista, että koska sille pistemäiselle kohteelle ei kuitenkaan anneta sitä lisätietoa siitä, että onko se osa-alue vai pääkäyttötarkoitus, niin otetaan se tuolta pois, jottei se aiheuta hämminkiä. Ja sitten siellä oli nämä tällaiset
yleiskaavassa nämä määräykset, jossa oli SR-alueita, eli näitä suojeltuja rakennuksia, niin niihin liittyen sitten korjataan tuo kirjoitusasu niin, että se on samalla tavalla kuin mitä niissä asemakaavamääräyksissä, eli että se merkittävyys kuvataan pienillä kirjaimilla ja sitten se käyttötarkoitus kuvataan suurilla kirjaimilla. Ja sitten siellä oli vielä noita tällaisia pistemäisiä kohteita, jotka ei ole niin kuin kuvattu siellä aluevarauksissa, niin näitä valtion omistamien rakennusten suojelusta annetun asetuksen nojalla suojeltujen rakennusten, sitten kirkkolain nojalla suojeltujen kirkollisten rakennusten ja ortodoksikirkosta annetun lain nojalla suojeltu kirkko tai rukoushuone, niin näissä määräyksissä oli se pisteen sisälle sijoitettu se teksti, kun sitten muissa tällaisissa vastaavissa oli sitten siellä pisteen ulkopuolella, niin siirretään se lyhenne sinne pisteen ulkopuolelle, niin sitten käytetään sitä samaa esitystavan logiikkaa ikään kuin näissä määräyksissä. Ja sitten kun me tehtiin sinne liitteeseen 3 korjauksia niihin koodien nimiin, niin ne vastaavat korjaukset sitten tehdään tänne liitteeseen 4kin silloin, kun käytetään noita yleiskaavan rakentamisluvan perusteena annettavia määräyksiä. Ja sitten vielä asemakaavamääräyksiin tehtiin tarkennuksia, eli sieltä puuttui tämä maantiehen kuuluvan jalankulku- ja pyörätien, niin sieltä puuttui näitä lisätietoja, joka on siis tämä käyttötarkoituskohdistus, että se kohdistetaan nimenomaan jalankulku- ja pyöräilyalueeksi. Eli ne on nyt lisätty sinne. Sitten tuo kunnan tai kaupungin osan raja, niin korjataan se vastaavasti, kun korjattiin se kaavamääräyslajikoodi sieltä, että se on kaupungin tai kunnan osa ja kaupungin tai kunnan osan raja se otsikko sitten. Ja tuon maanalaisen kerrosluvun arvovälin määräyksen määräysryhmän otsikosta, niin sieltä puuttuu sana maanalainen, niin se lisätään sinne. Ja sitten näistä rakennuksen näitä korkeusasemaa osoittavista määräyksistä, niin niiden esitystavassa tarkistetaan vaan soikiota sillä tavalla, että se vastaa sitä samaa muotoa, mikä siellä merkintäasetuksessa on ollut. Eli tuossa se oli vähän tuommoinen soikeampi, niin tehdään siitä semmoinen, mikä on niin kuin totutumpi esitystapa sille. Ja sitten näihin rakennusaloihin liittyen, niin nyt ne on pääasiassa, nämä rakennusalat on osoitettu sellaisella logiikalla, että siellä on se kaavamääräyslaji rakennusala ja sitten sinne on annettu lisätietona käyttötarkoituskohdistus, niin tämän talousrakennuksen ja saunan osalta se oli osoitettu eri logiikalla siinä voimassa olevassa asetuksessa, niin korjataan se nyt silleen, että se noudattaa sitä samaa logiikkaa, että pystytään sen käyttötarkoituskohdistuksen kautta aina tekemään se että kerrotaan, että mikä on se rakennusalan käyttötarkoitus. Ja hyödynnetään siinä siis noita muutettuja koodeja, eli talousrakennus ja sauna sitten. Ja sitten tuo päiväkoti, niin siinä oli käytetty käyttötarkoituskohdistuksena opetusrakennusten aluetta, mutta sehän voisi periaatteessa tarkoittaa myös koulua, joten katsottiin, että on parempi antaa sille se spesifimpi päiväkoti, jolloin se on niin kuin selkeämpi. Ja sitten myymälärakennusten alueen osalta, niin siellä on lyhenteenä käytetty M, joka vastaa sitä, mikä siellä merkintäasetuksessakin nyt on, mutta sitten kun se M on myös sen maa- ja metsätalousalueen lyhenne, niin
ja sitten siellä on oma lyhennetteensä tuolle myymälärakennusten alueelle, joka on KLM, niin korjataan se lyhenne sinne, niin se vastaa sitten sitä paremmin. Ja sitten vielä nämä pihakatu, hidaskatu ja katuaukio tai tori, niin näiden osalta nyt sitten esitetään, että mieluummin kuin tuon käyttötarkoituskohdistuksen kautta niin osoitettaisiin suoraan ne sillä koodilla, joka on olemassa siellä koodistossa, eli se pihakatu, hidaskatu tai sitten katu tai tori, niin ne on sitten niin kuin pääkäyttötarkoituksia. Että ei tarvitse tavallaan tehdä erikseen katu, jolle osoitetaan tietty käyttötarkoitus, vaan se on suoraan se pihakatu ja niin edelleen. Ja sitten lisäksi sieltä huomattiin myös kieliversiossa korjattavaa, eli siinä on sitten tämän asetusluonnoksen perustelumuistiossa, niin siellä on aina listattu nämä muutokset, ja jos ei ole erikseen mainittu, niin ne muutokset on tehty molempiin kieliversioihin, eli esimerkiksi noin niin kuin puuttuvien koodien lisäämiset ja tällaiset, mutta sitten siellä oli myös ruotsinkielisessä liitteessä löytyi ihan omia virheitä, eli siellä oli esimerkiksi käytetty vahingossa maakunnallisesti merkittävästä, niin jossain määräyksissä regionalt, vaikka se pitäisi olla landskapmässigt, ja sitten oli myös urheilu- ja virkistyspalveluiden aluetta koskevassa kaavamääräyksessä niin nimessä virhe, ja samaten tässä matkailualuetta koskevassa määräyksessä, niin ne nyt korjataan ne ruotsinkielisetkin termit sinne. Ja nyt sitten tämä asetuksen muuttamisen aikataulu ja lisätietoja niin kertauksena, eli tosiaan tämä on julkaistu tämä lausuntopyyntö 7. huhtikuuta ja on mahdollisuus antaa lausuntoja tuonne toukokuun puoleen väliin, eli 16.5. asti. Ja lausunnot tosiaan pyydetään antamaan tuolla lausuntopalvelussa. Ja tavoitteena olisi, että saataisiin tämä asetusmuutos voimaan ennen kesälomia. Ja sen etenemistä voi seurata tuolta valtioneuvoston hankeikkunasta. Ja jos ei ole sitä suoraa linkkiä, niin varmaan löytyy myös, kun hakee Katja 2 asetus ja hankeikkuna, niin sillä pitäisi löytyä. Ja tosiaan näistä, niin kuin, kuten sanoin jo, niin nyt tehdään tällaisia niin kuin teknisiä muutoksia, mutta on tunnistettu, että kyllä siellä varmasti on niitä niin kuin muutostarpeita jatkossakin, ja tätä keskustelua käydään muun muassa tuolla rakennetun ympäristön yhteentoimivuustyössä tässä niin kuin alueiden käytön alateemaryhmässä. Ja tuossa on niin kuin linkki myös tässä esityksessä sitten siihen, ja sinne ne on tämmöisiä avoimia nuo teemaryhmät, eli sinne voi kyllä niin kuin osallistua niihinkin, ja toivotaan, että sinne niin kuin tulisi osallistua sillä tavalla, että saataisiin sielläkin niin kuin käytyä tätä keskustelua. Ja sitten toisaalta niin kuin tässä kumppanitestauksessa, kun se etenee, niin sieltä kanssa saadaan sitä palautetta niistä muutostarpeista. Ja kannattaa tilata Ryhdin uutiskirjoissa, jos sitä tilannut, ja sitten osallistua näihin niin kuin Ryhtiin liittyviin tilaisuuksiin ja seurata esimerkiksi tuon kumppanitestauksen etenemistä. Näin. Ja nyt sitten varmaan just 13.40 kello aikataulun mukaisesti, niin voidaan siirtyä sitten keskusteluosioon. Hienoa, kiitos Ruusa täsmällisesti. Minä pysäytän nytten nauhoituksen ja voidaan mennä tuohon keskusteluosioon. Sovitusti ei nauhoitusta tallenneta siltä osin.